istuu sinne Mikke Ostenia vastaan. Mikke Osten on pelikieltonsa lusinut ja näin lähdetään. Puljujärvi, hänellä käsiä on, vaikka muille jakaa, ja kun hän saadaan Oskari Hämäläinenkin sieltä vaihtoehtomaitkin puolelle ja luukku kiinni, niin Jesse Puljujärvi, 16-vuotias, ihme, ei voi sanoa lapsi, mutta tapaus tulee ja mittaa Jani Kauton. Puljujärvi ei, loistavasti Kautto seuraa siinä ja hieman vaisuksi jäi tuo Puljujärven rystylö. Pientti Tamminen, hieno voitto Hokista takana, minkälainen peli oli? Hyvä peli, hyvä peli. Mun mielestä oli kaksi hyvää jalkaista joukkuetta liikkeellä. Hokki varsinkin tuli heti kotona kovaa ja me tiedettiin se ja meillä pitkä bussimatka, mutta ei mun mielestä näkynyt yhtään meidän pelaamisesta. Saatiin mun mielestä pelattua tosi hyvin, hyvä peli. Ensimmäinen maali mikä tuli, niin siinä ehkä yksi kauden jopa hienoimpia maaleja, niin kerros vähän miten se maali syntyi, olit mukana sitä rakentelemassa. Joo, siinä saatiin Leiska ja Muulinkaan hyvä rintamahyökkäys. Leiska vähän jarrutti siihen laitaan ja mä näin siinä välissä, että Muuli polkee keskeltä täysin maalille. Ja Leiska tuli pieni levitys, oli vaihtoehto ampua suoraan sieltä tai antaa Muulille. Ja annoin Muulille ja Muuli onneksi naulas sieltä. Siitä tilanteesta ei edes Muuli pystynyt erehtyä. Ei pystynyt Muuli erehtyä, tuli ihan hyvin lapa onneksi sille. No mites tästä sitten eteenpäin? Ilmeisesti Kuopio on 9 huomenna pelisovollinnassa. Joo, Kuopio on 9, tässä nyt hyvät palautelut ja safkat ja levot ja huomio uuteen nousuun taas. No niin, ei muuta kuin tseppiä huomioon. Yhden kysymyksen vielä ennen. Kysy kuusi. Mitä olet mieltä, että Pietari SK on pelaajasta numero 17, Ilja Kovalts? Muuta mennä suihkumis. No hyvä fiilis, että oli mukava palata taas tosi toimii ja pisteet on aina tärkeitä joukkueita. Niin, sait pelata heti aika paljon tänään. Hyvin se luisti ilmeisesti kulki, vaikka vähän tuossa on tauko ollut. Joo, kyllä tuossa on kunnosta pidetty huolta, mutta ikävä tietty, että joukkuekavereille. Esimerkiksi Snekki niin loukkaantus ja Mikkonen kuumeessa vai missä olikaan, niin joutuisi olemaan pois. Siin tuli sulle kauden avausmaalikin lohipaidas. Kerros vähän tuosta maalitilanteesta. Ei mitään. Mäntylä levitti viivas ja ammui suoraan syötöstä vaan maaliin kohti ja upposi. Niin se on aina kiva. Minkälainen toi vastustaja tänään muuten oli? Kyllä vastustaja oli ihan hyvä. Tuli kova alus päälle ja hyvin liikkuva porukka. Tosi paljon niin nimekkäitä pelaajia oli. Hyvin pelattiin ja puolustettiin. Ja maalivahti Jani Kautoltakin aika hyvät otteet tänään ja nolla peli. No huikeasti pelas, kun ei yhtään mennyt, niin ei voi kuin taputtaa selkää. Aika hyvin on nyt puolustuspeli toiminut. Mistä luulet, että tuommoinen puolustustiiviys on löytynyt? En tiedä. Jotain on ruvettu tekemään eri tavalla. Menty kyllä eteenpäin alkukaudesta tosi paljon. Et silloin oli suuriakin ongelmia sen kanssa, että tuli maaleja paljon omiin, mutta nyt on kehittynyt selkeästi. Tarpeeksi maksaneet.